Instant fire, ja mä tuhlasin just yhden. Fuck. Siisti! Hessu on level 10, damn, nigga. Ja mä sain tonne journalin. No mitäs paskaa? En tiiä. Goofilla on potion ja etheri. Mitä tolleen se tekee? Jos mä antaisin noille kaikille niinku jotain power upeja ja näit niinku tästä silleen hienosti, you know. Gummy. Okei. Okay. Veikkaisin, että tämä tekee. Tuossa on jotain väliä. Jos mä otan defensei näille kaikille. Ja poveria kans. Jaa, vaikka AP myös. Jee. Yeah. Hetkinen. En tiiä, hitto. Magesta. Nice shield. Okei. Okay. Siistiä jätkät. Tää nostaa. Käytäis sitä. En tiedä, että tää nyt on experience metriks, mut... Ai toi on mulla, vai nyt? Mitä? En tiedä. Taisin just käyttää. Aa, se on tolle roketti. Okei, tuohon tulee sitten tommonen pallo, kun sitä käy. Mun käyttöön, tai sen on ostettu, hitto soikaan. 3 tulee faja! Pystyis mä muuten käyttämään näitä äijii? Käydään tsekkaa journal. What would you like to read, Chronicles? So, which chapters or story?
Joo, voitte lukea jos haluatte. Mitä? Ah, Disney-käs. Okei. Characters. Voi jumalauta. No, käydään nää nopeasti läpi. Joku voi lukea, jos haluaa. Mikä on full view? Aa. Mikistä ei oo kuvaa? Steamboat Willie! Tässä on jotain historiaa ja kaikkea. Hirveen näköinen, että mä en kestä. No okei, teet on aika pirusti kyllä. Oho. Dale. Mistä näet? Aha, pystyyhän näet liikuttaa. Missä välissä sä oot muka tullu? Ja sä oot ihan kauheelta. Ihan sama jätkä. Loot ja... Näyttää jotain pokemoneilta. Final Fantasy Vii! Final Fantasy Vii! Miniversio. Selfie. Animaatiot. Moogles. Many Final Fantasies. Voi jumalauta. No okei. Okay. Look for me in Pinocchio. Pinocchio. Tappanut noin 159. Noot 8. Kauhean määrä kysymysmerkkejä. No, siihen päällä on nammuttava aukko sun vatsassas. Tää on tää jätkä. Okei. Okay. No, ehkä me mennään sit tonne seikkailemaan ensi kerran, mutta voisin nyt käydä tuolla kaupassa katsomassa, et saaks siellä mitään erikoista. Ja tallentaa samaan. Mitä nyt? Hey, look at this, Mark. Se on tatuointi. I wonder what it is.
This is a Trinity mark. They appear in many places. Only the blue ones react in the beginning. Miten muka reagoi? Sora, Donald and Goofy can perform various Trinity moves beside these marks. Mut kukaan voi tehdä mitään. The fuck? Mitäs haluut? Shoppailee! Haluan nostaa. Vähän nostaa defensee. En kyllä oikein mitään. Eikä mulla ole kyllä jää voimiakaan. Taisi olema. En tiedä, mutta ei täällä näytä olemaan mitään järkevää. Sun myydä jotain mitään. Myyn hitto hessun tolle. No ei ainakaan näitä. Power up. Mä kyllä noita sulle myy. Jos mä niinku tulin kattoo, että mitä nää tekee. No ei sitten. Mä en usko olla painaa tos, jos se kuitenkin myy sen. Niin sit ollaan pulassa. Mut jos tolle chattailis, niin mitä se sanoo? Things have disappeared from the shop recently and these weird noises I keep hearing. Man! Yeah. Jee jee. Lova maku vaan hyppii täällä kun hullu. Joo, voisin nyt tallentaa ja lopettaa, kun nyt on tullut tunti säädetty. Joo, gummy ship. Mut emme kyllä nyt sinne mennä. Mitä tää tarkoittaa? Taisin voin vaihtaa jengiä sit täällä, kun niitä tulee. Kohta 3 tuntia tullu pelattua, kun mä tyyli jonkun aikaa vaan säädin siellä. Mietitsi pakokeinoa. Meillä oli takkajengi ja me sanotaan hei hei.